yhteisöllisyys on jotenkin sellainen aika vaikea juttu, jos sitä lähestyy jonkun yksittäisen asian, niin kuin vaikkapa pelkästään jalkapallon kautta. Mutta kun se yhdistää eri näkökulmia, kulttuurin, käsityön, muotoilun, yhteiskuntatieteet, käyttäytymisen, niin silloin se muodostuu ehkä meille paljon helpommaksi lähestyä. Jokainen pystyy poimimaan sieltä sen omaa näkökulmaa. Meidän yhteiskunta on, se muodostuu erilaisista ihmistä, jotka tuo aina omanlaisessa osaamisen ja ajatus- ja arvomaailmassa ja kehittämiseen. Tässä pallohaltuuhankkeessa tai yhteisöllisessä on juuri meidän erilaisten ihmisten kokonaisuus tai summa. Että se pallo haltuu ei ole pelkästään sitä, että sä saat pallon haltuun jalkapallokentällä, vaan se tarkoittaa sitä, että sä välität sun kanssa ihmisestä. Ja me on pyritty niin kuin luomaan sellaisia asioita tässä projektissa, millä me välitettäisiin toista vielä enemmän. Esimerkiksi legendojen jalanjälki ei ole pelkästään sitä, että me maalataan Aulis Rytkösen jalanjälki asfaltti, vaan että sä pystyt itse tunnistamaan siitä jalanjäljestä itseäsi. Että sä pystyt periaatteessa itse kehittyä Aulis Rytköseksi, jos sä vaan haluat. Mä oon joskus sanonut, että jalkapallokentän rajat ovat ne valkoiset viivat, mutta muita rajoja sillä ei ole. Ja kyllä se tässä hankkeessa minusta tuli erittäin hyvin esille. Kuopion palloseura ja Kuopion rouvasväenyhdistys kävi keskusteluja ja löydettiin sellainen yhteinen näkemys, että voitaisiin lähteä kehittämään Kuopion palloseuran ottelutapahtumaa. 4.6. sunnuntaina tämä meidän suunnittelema ja toteuttama fanialue julkaistiin. Sitä edellisi noin 10 kuukauden työ, mikä oli suhteellisen pitkä aika ja tuntui hyvältä, kun me saatiin, tai päästiin siihen sunnuntaihin ja saatiin avata tämä hieno alue. Hanke perustuu sellaiselle toimintamallille, jota me on kehitetty Rouvasväen-yhdistyksessä, Kuopio Design Thinking, jossa muotoiluajattelu yhdistetään tutkimukseen ja eri kehitettävää asiaa lähestytään kokonaisvaltaisesti eri näkökulmista. Eli tässä pallohaltuuhankkeessa me on lähestytty ottelutapahtumaa käsityön, muotoilun, sosiaalisen median, yhteiskunta- ja käyttäytymistieteiden näkökulmasta. Pyritään niin kuin tuomaan erilaiset ihmiset yhteen, kehittää sitä teemaa. Ja tässä on niin kuin yksi semmoinen liittymäkohta myös tähän meidän hankkeen ikään kuin näihin ongelman ratkaisuihin, eli maahanmuuttajia nuoria ja sitten Haapaniemen alakoulun oppilaiset. Kun tiedettiin, että se on, tulee olemaan se KUPS-fanialue, niin silloin jo päätettiin, että me lähdetään sen kuosisuunnittelun kautta tekemään sitä, koska se on myös meille niin kuin ominaisin tapa lähteä työstämään sitä. Ja se on myös heille, koska se on kuvallista suunnittelua enemmän, niin tiedettiin, että se on myös niin kuin niille lapsille ja nuorille paljon niin sillä tavalla helppo tapa sitten lähestyä niin kuin sitä asiaa. Meillä oli siellä iranilaista sängynpeittoa ja burmalaista shaalia ja sitten meillä oli virolainen seinätekstiili ja hyvin niin kuin eri tyyppisiä käyttötekstiilejä, mistä sitten meillä oli niitä kuvia. Ja niitä muokkaamalla he sitten lähti tekemään. Ja ei siellä, ne oppilaat ei kyllä valinnut niitä omien maitten, mitä ne lähti työstämään, vaan he valitsi just nimenomaan jonkun toisen, että venäläinen poika otti iranilaisen peiton ja sitten turkkilainen poika taas otti syyrialaisen maton. Yllätyin siitä, että kun siellä ehkä 80% niistä lapsista oli niitä, jotka halusi pelata jalkapalloa tai käyvät treeneissä ja että se jalkapallo on niin kuin se pääaihe. Mutta että ne täällä niin painokankaita tai tekivät graafista suunnittelua innolla, niin se oli mulle yllätys, positiivinen yllätys. Ja ehkä sillä tavalla niin kuin, tavallaan se jalkapallon varjolla meni tätä
tätä käsin tekemistä tai suunnittelua myöskin näille lapsille erittäin hyvin perille. Pallohaltuhanke ei ollut pelkästään raakaa työtä, että suunnitellaan KUPS-fanialuetta, vaan meidän nuoret pääsivät osallistumaan sitten Kuopion palloseuran edustusjoukkueen treeneihin, ja sitten meille pidettiin ihan treenejä nuorille, että me päästiin näkemään läheltä, mitä se jalkapallo oikeasti on. Tänne ei jatketa, menette aina näin. Onko ymmärretty? No niin, lähdetään hölkkäämään vaan, ihan rauhallisesti lähdetään liikkeelle. Sinne. Ja sit taas samaa reittiä takaisin ympäri. Hyvä. Onko muita? Lähtekö kärrymään? Olipa hieno tempo. Älä, ei mun vastuulla, meet istu alas. Meillä oli hankkeessa mukana laaja joukko erilaisia ammattilaisia. Meillä oli mukana esimerkiksi tapahtumatuottaja Allu Koskinen, joka toi mukaan tähän työpajoihin sellaista näkemystä, mitä vaaditaan, kun lähdetään tekemään isoja yleisötapahtumia. Sitten meillä oli tällainen elämysmuotoilija Jere Ruotsalainen, joka tekee erilaisia aktiviteettipuistoja ja sisustuksia eri paikkoihin. Eli Jeren kautta me haluttiin niin kuin miettiä sitä myös, että minkälainen se fanialueen toimintojen tulisi olla, minkälaisia erilaisia pisteitä siellä tulisi olla, mitä pelejä siellä voisi olla. Sitten meillä, kun nykyisin sosiaalinen media aika isossa roolissa eri paikoissa, niin meillä oli tämmöinen tube-vaikuttaja Jaakko Parkkali, joka toi sitten mukaan osaamista siitä, mitenkä pitäisi viestiä nykyaikaisesti siitä tapahtumasta ja futiksesta ylipäätänsä. Mutta pitää aina muistaa, että on kyseessä kuva, on kyseessä video, on kyseessä tilapäivitys, on ihan sama mitä sä sinne kirjoitat sinne internettiin, niin kaikki mikä nettiin menee, niin ne jää sinne. Lippis! Ja kassi! Kassi 3 sekuntia! Tämän lisäksi meillä oli mukana graafisen suunnittelun ammattilaisia Milko Tarvainen ja Anette Kärki. Ja he olivat mukana tässä kuosisuunnittelussa hyvin vahvasti. Jam Jamin roolihan oli tässä olla auttamassa tätä visuaalista suunnittelua. Eli antaa mahdollisuus lapsille luovaan suunnitteluun, mutta sitten toimia siinä takana niin kuin sellaisena tavallaan varmistajana, että me saadaan kaikki heidän ajatukset toimimaan sitten tässä lopullisessa tuotteessa. Tämä projektihan eteni sillä tavalla, että lapset oli työstänyt joitain kuoseja itse valmiiksi. Ja siellä ekassa workshopissa me saatiin olla katsomassa, kun he piirsivät niitä lisää. Ja kun nämä kaikki kuosit oli valmiina, kaikki oli antanut panoksensa lapsista tähän projektiin, niin sitten nämä siirtyi meille graafisen suunnittelijan työpöydälle nämä kaikki kuosit. Ja yhteistyössä sitten projektin vetäjien kanssa me valittiin sieltä sellaiset päälinjat, mitä me lähdettiin työstämään eteenpäin. Seuraavassa workshopissa nämä samat kuosit meni taas lapsille, ne meidän jatkojalostamat kuosit, ja lapset valitsi sieltä ne mieleisimmät itselleen. Ja taas työskentelivät niiden kanssa eteenpäin.
Me nähtiin tässä mahdollisuus tehdä jotakin ihan muuta. Ihan eri tavalla kuin ennen. Me ei ole koskaan ennen toimittu tollaisen ison lapsiryhmän kanssa tolleen vapaasti ideoiden ja haluttiin kokeilla jotain uutta ja opittiin siinä matkalla itsekin vaikka mitä. Koko ajan on pitänyt uskoa siihen, että ne meidän suunnitelmat tulee todeksi tänne jalkapalloareenalle sitten oikeasti. Me ollaan oltu tekemässä tuossa nyt keväällä maalaamassa sitä aluetta ja tuolta on meidän oppilaita tullut ja ne on ollut tosi sille hämmästyneen siitä, että hei, täällä nämähän on niitä meidän juttuja, mitä me ollaan tehty. Me aloitettiin se fanialueen rakentaminen sillä, että tietysti mittailtiin ja suunniteltiin. Käytiin useampaan kertaan tuossa mittailemassa ja viittilöimässä tuossa pihan puolella. Rajattiin alueita, mitä maalataan ja mitä ei maalata. Ja sitten ruvettiin hommiin. Se, mikä tässä oli niin kuin meidän näkökulmasta kaikkein parasta, niin oli se, että tässä itsekin oppi matkan varrella. Että näiltä nuorilta tuli ihan uutta näkökulmaa, muun muassa somemarkkinointiin ja miten meidän pitäisi näkyä ulospäin. Se oli hieno huomata, miten innolla lapset oli siinä mukana, maahanmuuttajalapset. Ja se on sitä työtä, jossa mekin halutaan olla mukana, että lasten ja nuorten hyvinvointia edistämässä. Ja on hieno asia, että tällä jalkapallolla ja tämän hankkeen kautta voidaan niin kuin integroida maahanmuuttajataustaisia osaksi yhteiskuntaa ja osaksi tätä meidän KUPS-perhettäkin. Kovassa kilpailullisessa maailmassa monesti ne pehmeät arvot tahtoo aina unohtua, niin se on aina hyvä muistutus näiden lasten kautta, että ne muistuttuu taas uudelleen mieleen ja antaa voimaa sitten tehdä päivittäin tätä työtä. Tämä alue avattiin juhlallisissa tunnelmissa kaupunginhallituksen puheenjohtaja Pekka Kantanen ja Kuopion palloseuran toimitusjohtaja Armo Heiskanen, Kuopion rouvasväenyhdistyksen toiminnanjohtaja Eija Tanninen-Komulainen ja minä oltiin avaamassa sitä leikkaamassa keltaista nauhaa. Se oli hieno hetki tietenkin, että kun näki, että tämä on tässä nyt ja kohta tulee yleisö paikalle. Meille tämä oli enemmän niin kuin elämäntapaa testaa, että pystytäänkö me tekemään tällainen asia. Kyllä me pystyttiin.